Tuotteiden myyminen vähänkäytetty.fissä on helppoa ja nopeaa. Aloita klikkaamalla kirjaudu sisään -painiketta ja luo oma asiakastili palveluun. Kun olet luonut tunnuksesi, lisää haluamasi tuote uusi tuote -painikkeella ja täytä tuotteen tietoja koskevat kohdat. Tallenna -painikkeella tuote tallentuu asiakastilillesi keskeneräiseksi tuotteeksi. Voit muokata keskeneräisiä tuotteita kohdassa Keskeneräiset tuotteet. Kun olet lisännyt kaikki haluamasi tuotteet, paina Lähetä tuotteet tarkastettavaksi -painiketta. Kun olet lähettänyt tuotteet tarkastettavaksi, et voi enää muokata tuotteiden tietoja. Ylläpito tarkistaa lisäyksesi ja hyväksymisen jälkeen saat lähetys- ja merkitsemisohjeet sähköpostiisi. Kun tuotteesi on hyväksytty, saat tuotekohtaiset tuotenumerot, jotka tulee merkitä lähetyksen tuotteisiin. Tuotenumerot löydät Tarkastukseen lähetetyt tuotteet -sivulta klikkaamalla Tarkastele -linkkiä. Pakkaa tuotteet huolellisesti ja toimita lähimpään lähetyspisteeseen. Lähetyspisteenä voit käyttää haluamaasi Sivaa, valintataloa tai matkahuollon toimipistettä. Kerro lähetyspisteessä sähköpostiviestissä saamasi lähetyskoodi, jolloin lähetyskuluja ei tarvitse maksaa pakettia jätettäessä. Tarkistamme tuotteet keskusvarastollamme ja lisäämme myyntiin vähänkäytetty.fihin. Oman asiakastilisi kautta voit tarkastella myynnissä olevien tuotteiden tilaa ja hallinnoida myyntituottojasi. Vähän käytetty voi olla toiselle uusi.